Päivää. Päivää. Kun mä olisin halunnut varata 2 tuommoista makuuvaunupaikkalippua siis ensi kuun 21. päivä välille Turku-Kuopio. Hetkinen, olkaa hyvä. Jos semmonen kävis, niin 96 markkaa, olkaa hyvä. Ei, kuulkaa, nyt tää meni pikkusen väärin nimittäin sikäli, että kun mulla ei ole nyt yhtään rahaa niin kuin mukana, mä olisin halunnut vaan niin kuin tällä kertaa vasta niin kuin varata tämän lipun, että jos voitte... Voi, mutta kuulkaa, kun se ei nyt käy. Siis miksei käy? No kun täältä saa varata lippuja vaan puhelimitse. Siis että mitenkä? Että täältä saa varata lippuja vaan puhelimitse. Ai, ettekö meinat, että siis, että tänne ei saa tulla varaamaan lippua niin kuin henkilökohtaisesti? No tietysti saa tulla. Ai saa vai? No hyvä. Aivan kyllä, tänne saa tulla varaamaan lippua, ei teitä kukaan tänne tulemasta estä. Mutta me varaamme liput vaan puhelimitse. Siis, mutta kuulkaa nyt, eikö nyt ole sentään pikkusen naurettava, että mä olen kuulkaa sentään vaivautunut tulemaan tänne Munkkiniemestä saakka. Aivan juuri siitä syystä me varaamme liput vain puhelimitse, emmekä henkilökohtaisesti. Siis mistä ihmeen syystä? No siitä syystä, että me emme halua vaivata asiakkaita tulemaan aina tänne asemalle saakka, ja siksi me varaamme liput vain puhelimitse. Mutta eikö se ole järkeä nyt mahdollisesti semmoinen seikka, että asiakkaan pitää saada valita? Kyllä. Tavallaan. Mutta kuulkaa, kun tämä ei ole valintamyymälä. Mutta kuulkaa, hei, etkö se sentään ihan niin tämän kerran pois niin kuin meikäläisin tästä hommaa? En voi. Minä olen saanut koulutuksen ainoastaan puhelinvarausten vastaanottajaksi, enkä henkilökohtaisten varausta. Jaa, mutta vaikka nyt olettekin saanut koulutuksen, niin kuulkaa, se ei ole yhtään vaikeaa. Minä voin neuvoa. Se on ihan helppoa. Ehkä on. Odotapas nyt. Mutta toimenkuvamme on tarkoin määritelty työehtosopimuksessa, ja me emme saa poiketa siitä. Vai niin? No, hyvä on. Mutta ehkäpä nyt sentään ystävällisesti voitte sanoa, missä on lähin puhelin. Tässä. Niin kuin näette, me olemme tehostaneet asiakaspalveluamme. Emme halua vaivata asiakasta enää edes kävelemään puhelinkoppiin asti. Aivan. No kylläpä se on todellakin oikein hyvä yleisöpalvelu teiltä. Mitä? Onks tääkin nyt kolikkoautomaatti? No ei kai herra oleta, että täältä saa ilmaiseksi soitella. No enpä tietenkään. Joo, mutta ehkä nyt voitte kuitenkin ystävällisesti vaihtaa tämän vitosen mulle markoiksi. Kyllä. Minähän sanoin, että meillä on hyvä palvelu. Kiitos. Hetkinen, kuulkaas. Tässä nyt on vain 4 markan rahaa. Niin on. Tämä puhelin on hieman viallinen ja se nielaisi aina ensimmäisen markan. Ja sekin on otettu jo huomioon. Toisella markalla se jo pelaa. Ai jaha. Onpa todellakin siis hyvä yleisön palvelu, että konekin on siis jo nieleksinyt niin kuin markat valmiiksi, niinkö? Joo. No, ehkäpä nyt ystävällisesti voitte sanoa, mikä on teidän puhelinnumeronne. Voi, kun minulla ei ole siitä mitään tietoa. Minä en ole koskaan soittanut tänne. Mistä nyt saa tähän numeron? No numerotiedotuksesta tietysti. No numerotiedotuksesta tietenkin, joo, sieltä. Sopii. Kuulkaa, mikä on numeron rautatieasemalle? 552 kiitoksia. Halo. Kuulkaa, voisitteko yhdistää minut semmoisen luukulle, mistä saa varata tämmöisiä makuuvaunupaikkoja? Kyllä. Mitä? No henkilöjunaan tietysti, eikä nyt kukaan tavaravaunussa nuku. Kyllä nyt on. Me varamme makupaikkoja myös väsyneille ravihevosille. Ai jaha. Kuulkaa nyt. Sitten kun minä rupean hirnumaan luuriin, niin varataan sitten paikka tavaravaunusta. Mutta toistaiseksi, jos voisitte mitenkään minut yhdistää vielä tänne ihmispuolelle. Kiitoksia. Mitä? Ei ole varattu. No ei ole varmaan varattu. No kai minä nyt tiedän, kun mä olen itse täällä tiskillä ja tämä neito vaan tässä istuu tumput suorana, eihän mihinkään puhelimeen puhua. Niin. Mitä? Mikä mies ääni? No kun se nyt ei pidä sattumoisin paikkaansa, hetkinen, kuulkaa, sitä keskus yrittää väittää, että tämän puhelimen on varannut joku mies ääni, niin ettei tänne voi yhdistää ollenkaan puheluita. Aivan, niin on. Siis mikä hemmetin mies ääni? Se olette te. Te puhutte minun puhelimeeni, niin ei kai tänne silloin voi muita puheluita yhdistää. Hetkinen, siis onko tämä teidän ainoa puhelin? On. No, miten minä sitten voin soittaa tällä teille? Ette mitenkään. No miksi te sitten annatte mulle tämän No kun puhelimen? te kysytte minulta, että missä on lähin puhelin, niin lähin puhelin on tässä. Ai jaha. Hyvä. No, missähän mahtaa olla seuraavaksi lähin puhelin? Se on tuo puhelinkoppi tuolla. Ai tuo poika tuolla. Hyvä. Minäpäs menen sinne soittamaan teille. Miksi?
No kuulkaa siksi, kun minä haluan varata 2 makuupaikkaleppua henkilöjunaan. Siksi. Jos te annatte minulle tämän puhelimen, niin se käy näinkin. Ai, että käy. Kas tässä minä selitän. Niin. Te olette soittanut tänne, ettekö olekin? Ehkä minä olen soitellut. No niin, ja nyt tässä on oikea ihminen puhelimessa, eikö olekin? Niin. No niin, nyt minä pystyn ottamaan varauksen puhelimitse, enkä pystykin. No kuulkaa, pitäis vähitellen pystyä. No niin, nyt on täytetty rautatiehallituksen ja työehtosopimuksen määräämät lait ja pykälät, jotenka siis nyt te pystytte tekemään lippuvarauksen. Ai, että minä pystyn, niinkö? Kiitoksia. Kuulkaapas, arvon neiti. Saanko minä 2 seisomapaikkaa 2 lehmälle ravintolavaunuun? Kiitos. Ja voitteko vielä ammua nimenne ja ilmoittaa samalla, koska teillä on aamulypsy, että karjakko tietää olla paikalla?